Moikkelis koikkelis juuri sinulle siellä, juuri sinulle. Ja tervetuloa tänne Galen kanavalle. Jos kontsa kiinnostaa, niin muistapa laittaa kanava tilaukseen. Tyrskäytetäänpäs tästä pikkukuvaa. Ja tuohon minusta katsoen oikealle puolelle, teistäkin katsoen, eikö se nyt ole oikealla puolella? Valon puolelle saattaa pärähtää joku mielenkiintoinen olento pikkukuvaan. Sittenpäs ei kun katselemaan, että mitäs täältä löytyy. Mitä se Gale meinasi tässä napostella? Tommonen löytyi. Kinkku emmental kolmio leipä. Sen ajattelin vetää sitä kituusiin ihan tuossa videon pakkailun ja uppailun ohessa. Sitten oli 5,50 €. 2 tsibaletta Atria paahdettu curry kanaleike, ohuen ohut. Tuommosia. Oululainen reissumies, tosi ohut ruis. Valio Polar, vähemmän suolaa, 15. Täyttä makua, vähemmän suolaa. Tuommoinen. Kyllähän sitä suolakin täytyy olla, mutta ei liikaa. Välillä saa pizzojakin käydä syömässä ja muutakin, mutta ei ihan joka päivä. Sitten tämmönen hetki, kanasalaatti, 2 gibaletta. Muistakaa kalaa syödä. Kalaa täytyy syödä. Siinä on Pirkan suomalainen savustettu kirjolohi filee. Tommonen 28.6. Joo, tätä saakin syödä ihan. No en usko, että kovin monta päivää kyllä kestää, mutta kyllä siitä nyt muutaman päivän saa syödä varmaan. Sitten, no, täällä otetaan tanssiliikkeitä. Noin. Moniviljasämpylöitä. Julkulan leipomo. Kuopiossa. Semmoset. Pitäisikö mun ottaa pikkukuvaa tästä näin? No, katsotaan. Jees, tämmöset kuulkaas ostokset. Minäpä alan pakkailemaan videoa, uppailemaan ja syömään siitä vähän. Kinkku emmental kolmio leipää. Juomaan vissyä. Näin ikkäästi. Oikein mukavaa viikon alkua, uutta viikkoa, maanantaita, viikon jatkoa. Erittäin upea keli on pihalla. Jo tällä viikolla on luvannut lämpimiä aurinkoisia päiviä. Saattaapa olla, että pyrskähtelee ja tyrskähtelee sähköpotkulauta videoita. Maybe, perhaps. Näihin kuvine tunnelmiin. Ai niin, jogurttia täytyy käydä ostamassa. Juu, ne unohtukin muuta. Niitä täytyy vielä käydä. Mä ostan aina semmosia, mitähän ne on nimeltään? Siinä on jotain granola. Semmosia niinkun vähän kerrosjogurtti, mitään viilejä ne oikein on. Siinä on semmoista jotain karkeeta, niin kuin siinä itse kannessa, niin siinä on lusikka, puinen lusikka ja sitten on semmoista
mitähän se on, joku granola, pikkusen reippa euron maksaa se yksi annos. Ne on tosi hyviä, todella hyviä. Niitä mä aina ostan kanssa, niin niitä täytyy käydä kyllä vielä ostelemassa. Mutta tällä erää näihin kuiditunnelmiin. Morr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 r